Tervetuloa Nisnejapulankan luterilaiseen kirkkoon. Tämä ollaan siis tällaisessa pienessä latvialaiskylässä, joka on hyvin pieni tätä nykyään. Aikoinaan tässä kylässä asui pappi, kokoontui iso seurakunta, mutta Neuvostoliiton aikana kirkko suljettiin. Tässä toimi aluksi klubi ja tällä hetkellä kirkko on aika karussa kunnossa. Täällä esimerkiksi humalaiset tällä hetkellä käytöltä hakemassa polttopuuta. Ja tämä pikkuhiljaa rapistuu koko ajan. Kesäisin tässä asuu lehmiä, sen takia lattia näyttäviltä näyttää. Tuolla on alttari, jossa vielä 100 vuotta sitten julistettiin evankeliumia, kastettiin lapsia. Täällä oli elämää. Mulla olisi sellainen haave, että tämä kirkko voisi palvella, ei välttämättä tässä, mutta tämä runko, koska hirret on hyvässä kunnossa, siirrettäisiin Karatusan keskustaa. Ja tämä toimisi tämän alueen keskuskirkkona. Mulla on sellainen haave, että vielä täällä voitaisiin laulaa Hoosiana Daavidin poika. Kiitetty olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Että tuolta alttarilta voisi julistaa evankeliumia. Että täällä kastettaisiin ihmisiä. Ja että täällä kokoontuisi seurakunta, joka odottaa Jeesusta ja haluaa kuulla Jumalan evankeliumia. Jos haluat olla mukana, niin tuu mukaan rukoilemaan ja auttamaan. Tämä projekti on sen verran iso, että köyhä seurakunta ei pysty tätä yksin tekemään. Tämä projekti tarvitsisi lähetystyön tukea. К сожалению, эта церковь сейчас находится в очень плачевном состоянии, то есть окна полностью разобраны, значит, вот этой колокольни нету. И хотелось бы как-то вот общими усилиями спасти эту церковь. Село, конечно же, не сможет содержать такое большое здание на 150 человек. И у нас есть проект, что дальше будет. То есть здесь вот есть у нас написано, что мы собираемся делать. И эта церковь, которая сейчас находится в Нижней Буланке, ожидает своего перенесения в село Каратузское. То есть мы хотим вот эту историческую церковь перенести, реставрировать полностью, чтобы она в центре района была. Администрация района, она не против. Как бы сейчас мы находимся в таком активном поиске, чтобы найти место, землю. И дай Бог, чтобы этот проект у нас был осуществлен, хотя кажется, действительно, наверное, очень трудоемкое это дело. Дай Бог, чтобы все получилось. Tämä kirkko on ollut todella kaunis kirkko ulkoapäin. Ja haaveena olisi ulkoapäin tehdä tästä juurikin sellainen, niin kuin tämä on ollut. Mutta sisälle haluttaisiin tehdä nykyaikaisemmat tilat, toimivat tilat nykyajan tarpeisiin. Eli käytännössä se tarkoittaisi, että taakse tulisi keittiö ja pyhäkoulutilat, koska nykyään halutaan tehdä lapsi- ja nuorisotyötä. Ja se on ykkösasia. Ja sen takia tämä takatila tulisi erilliseksi. Siihen tulisi avattavat ovet, jolla varsinaiseen kirkkosaliin voitaisiin, jos on juhlajumalan palvelusta enemmän väkeä, niin ovia voitaisiin avata. Mutta eli tuonne eteen tulisi se kirkkosali, alttari tulee oikealle paikalle, niin kuin se on vanhasta ollut. Mutta tähän taakse nimenomaan tulisi tällaiset toiminnalliset tilat. Ja tämä takaosa tulisi kaksikerroksisena, ja tuonne yläkerrokseen sitten tulisi vierasmajoitustiloja, nuorisotyön tiloja ja toimistotiloja. Tähän projektiin on suunnitelmat olemassa. Ja erityisesti mikä on iloaihe, Karatusan kunnalla on halua olla tässä mukana ja antaa tontti. Mutta vielä tarvittaisiin ihmisiä ja seurakunta, jotka lähtisivät tähän mukaan tukemaan tätä projektia ja mahdollistaisivat tämän projektin rukouksia ja myös rahallisiin lahjoituksiin. Здесь, если посмотреть в интернет, Каратузский район, это официальное вероисповедание этого села – это православие и лютеранство. То есть здесь очень-очень много ссыльных лютеран. Здесь довольно легко работать в плане того, что здесь всегда двери открыты. Любой дом культуры, любой кинотеатр и даже школа, они, как сказать, открыты для проповеди Евангелия.